Huomenta. Kello on 4:15 aamulla ja matka kohti Turkua on alkamassa. Sovittiin Korpin ja Slavepin kanssa, että ollaan perillä viimeistään kello 8 aikaan aamulla. Ja tässä on kyllä reilusti aikaa siihen, mutta halusin varata hyvin aikaa, kun ei ikinä tiedä, mitä tuolla liikenteessä kohtaa ja tuleeko jotain viivästyksiä sitten tien päällä. Tietenkin tankkaamassakin pitää käydä matkalla ja varmaan juomassa kupillinen kahvia jossain. Niin, hello! Olemme nyt matkalla Turkuseen päin tuon Suikkarsuunin luo ja siinä on itse. Hello! Kello on ihan liian vanha. Ihan liian vähän. Ehkä vähän väsyttää näin aamusta, mutta Ois voinut nukkua vähän enemmän, mutta sulla on energiajuomaa kuitenkin tuossa. on totta kai. Pakko olla tämmöisellä reissulla. Mulla on vissuella Se on oikein. aina. Kello on nyt 6:22 ja Mutta kello voi olla ihan mitä tahansa, kun katsotaan tää video. Juu, ei vasta siitä enää yhtään sen enempää. Terveiset siivousteknikoille jälleen kerran. Kyllä. Pitää käydä hakemassa se kahvikuppi. Kyllä täytyy sanoa, että tässä vaiheessa reissua kahvi tekee jo ihan hyvää. Katso, mitä pakaa? Mitä? No niin, täällä on sun striimaussetupis, mistä striimit lähetetään. Kyllä, tässä just. Pistää myllyä käyntiin pikkuhiljaa ja katsellaan taas ja ei mitään ihmeellistä tässä. 7 vuotta vanha tietokone, edelleen päivitetään aktiivisesti ja kamerat vimosen päälle. On hyvin kestänyt HD-kamera toi. No, oikeastaan on kone. Mutta ihan samanlainen kamera kuin mullakin. 6 vuotta kestänyt kumminkin. Kyllä siitä kun he osaa tasenmaksun siihen aikaan, nykyään se on halventunutkin jopa. Juu, ne on jotain 50 luokkaa. Joo, 2 näyttöä pitää aina olla. 164 Hz näyttö ja sitten kakkosnäyttönä on Samsungin vanha televisio. Juku. Meillä on tuo sama Samsungin toi näyttötipu käyttää sitä aika paljon. Joo. Mikkinä Hyperaxen mikki, ei petä ikinä. Ollut erittäin hyvä tämäkin, että katsojan ansiosta saatu. Katsojat on lahjoittanut mulle sen verran, että
saatiin hankittu toi näppisen hiiroit pikkuhiljaa vaihdon tarpeessa, koska ne alkaa olla aika vanhat. Etenkin hiiri rupeaa olemaan tekemään viimeisiä. Ja sitten on tää mun jollain ylpeys. Ne kun tietää mut, niin Lolin Jinx on lähpuu. Oh yeah! Siellä se tulee. Oh. Siellä se kun postaa. Joo, sulla on kyllä laatukanava siellä tilauksessa. Ja paljon muutakin. Mitäs ihmettä? Kello on jo kunnolla vielä 8 aamulla ja täällä pelataan Pokemonia. Ja ajattelimme näin yhdessä tuoda sinulle tämmöisen hienon jutun, että saat itsellesi vähän lisää striimeihin asioita siihen. Kun olet ollut niin kiltisti meitä kohtaan, niin ole hyvä. Oi jumala, mikä tää on? Oi jumala! Oi jumala! SNES-ohjain. Oi jumaliste. Hän on tyytyväinen. No niin, ensimmäinen mesta, missä mennään käymään, on Kaarinan Trendikirppis. Mitä sä löysit? Gojira. Tää on se Amer-versio. Eikä 97 vuodelta. Mutta 250. Jep. Siitä halvalla SingStar Suomi Rock 50 senttiä. Trendikirppikseltä ei tällä kertaa tarttunut mitään matkaa. Matka jatkuu kohti seuraavaa pistettä. 2 ihmistä ja hobitti matkalla sinne ja takaisin. Niin tosta Hobbit-jutusta tuli mieleen, jos niin lähdetään miettimään Taru Sormusten eräs Gandalfia. Ja jos lähdetään miettimään niin videopeleissä, kun on nämä klassit tai Dungeons & Dragonsissa niin hahmojen klassit, niin joo, Gandalfissa puhutaan Wizardina tai niin velhona. Mutta jos lähdetään miettimään Gandalfin loitsui niin noin muuten, miten se loitsut on ja muuta, niin Gandalf on loppupeleissä klerikki. Ja tätähän puhutaan D&D-piireissä paljon aina, kun puhutaan velhohahmoista. Ja jos niin katsoo oikeasti tätä elokuvaa ja niin aattelee niin videopeleissä RPG-hahmojen klasseja, niin kyllä se aika vahvasti klerikin puolelle menee se Gandalfi. Vaikka klerikki on videopeleissä monesti semmoinen munkki tai uskonnollinen hahmo, niin se ei tarkoita sitä, että ei Gandalf voisi kuitenkin olla klerikki. Se nyt vaan sattunut olemaan ne klerikit aina semmosia munkkeja. Seuraavaksi olisi sitten vuorossa Kaarinan Ykköstien kirpputori, joka on muuttanut tänne uuteen osoitteeseensa. Apollo 13 VHS. Kiinnostaa. Enpä voi väittää, että kiinnostaisi. VHS-keräilyä yrittänyt jättää nykyään vähän vähemmälle. Se on ihan järkevä. 50 senttiä ainakaan hinnalla pilattu. Get ready for the rush. Kyllähän toi kannattaa 50 sentillä ottaa ilman muuta. No, mutta se on Xbox. Sä saat sen. Eikö sä halua? Ja en todellakaan. Mä kerään vain pelejä, mitkä kiinnostaa. No shit, kyllä mä sen sit ostan. Mitäs täältä löytyy? 8-bittisen Nintendo-pele, eikä edes paha hintaisia. Mitä? 12 €, 10 €. Näitä mitä muuta siellä on. Turtles 12 €. Ja sieltä tulee Rygariikin näin, mutta mikä se on esimerkiksi 10. 3 €. Gradius ei ollut 3 €, 8 €. Mutta sekin on siis tosi edullinen kyllä. Joo, siinä on kyllä laatumatsku. Eikö tää ihan haluttuu kamaa? No Turtles-peli. No se suunnilleen joo. Kannattaa se nyt ainakin ottaa. Nyt sä tiedät näistä velhoa enemmän. Onks tää ihan... Siis mun mielestä nää on kyllä ihan siedettävä hintasi. Onks ne muuten mitä versioita? Se kannattaa tsiikaa. Kyllä tää ainakin on ihan järkevä hintainen. Gradius Konamilta 8 € ja se on vielä Scandi-versio. Siitä löytyy Dreamcast-peli, Star Wars Episode 1 Raceri, 30 €, vaan vähän hinnassa. Ja sit siellä on pari
mitä nämä on Player's Choice, GameCube-peli, myös Medal of Honor Frontline ja Soul Calibur 2. Mitäs tää sanoo tämä? No se on 30 paikalla. Se on 30 peli. Joo. Meinaatko ottaa vai jääkö? Mä tiedän. Tää onkin aika mielenkiintoinen kirppis. Täältähän löytyy ihan hyvin NES-pelejä. Ja... Juu, Castlevania. Harmi kun EU-versio olisi lähtenyt mukaan. Juu. Vaikka en hirveästi Mitäs näitä se muukin, mitä siinä oli? Siinä oli Metroid ja Super Mario Bros. 2. Super Mario Veljekset 2. Ja sit tosiaan toi 8-bittinen konsolikin on siinä ihan hyvä. Ei ollut mikään siis mielestäni paha hinta tosta. Jos se siis todellakin 65 € ihan siedettävä keskusyksiköstä. Jep. Jafarin paluu löytyi DVD-versiona suomenkielisillä kansilla. Tätä ei ihan hirveän usein näe. Yötä pian, kuuma kuin päivä on. Hokkus pokkus painu. Seuraavaksi olisikin sitten vuorossa Videodome elokuvadivari. Ja Korppi hymyilee, hän on aina niin iloinen ja piirtein. Kyllä. No sieltä. Jonka on tuttu nimi. Okei. Siis tämähän on ihan se legendaarinen anime-elokuva. Okei. Nyt ei ihan heti soita kelloja. Ihan oikeesti. Ei. Kannattaisiko asiaan perehtyä? Sä kuitenkin oot yhtenä pitämässä sellaista popkulttuuripodcastia, että sun saattaisi ehkä olla hyödyllistä tietää Akira. Joo, bra. Eikä nyt mä en kuullut tuota. Mut joo, täältä löytyy kyllä valikoimaa ihan kiitettävästi. On DVDtä ja on Blu-rayta ja on tarjousleffaa, löytyy animea. Ja tässä oli esimerkiksi Arrowin leffoja ja muita kansainvälisiä julkaisuja. Ja mä itse asiassa nappaankin tästä mukaan Battle Royale ja Robocopin. Ketola. Seuraavaksi vuorossa Länsikeskuksen Kirppis Center. Mulla on kaikki nykkynumerot. Onko? On. Kovaa. Se on Daxter. PSP. Oh my god. Nyt sitä on saanut. Mikä ruoanteko on? Täältä lähtee mukaan Titanfall 2 PlayStation 4 7 €. Tässä pelissä on aivan älyttömän hyvä yksinpelikampanja. Hei Slaveppi, mä löysin sulle tää halvaa. 8 €, herra jumala. Mitä siinä on? Serranon perhe. Oi juma. Siis paras TV-sarja ikinä. Mä en koskaan kattonut, mä Se haluan on kyllä- nähdä ne. Se on kyllä aika paljon sanottu, kun on olemassa kaikki Breaking Badit ja muutkin, mutta... Joo, miksipä ei. 3,60 ei kyllä paha hinta. Ei Korppi, kato mitä mä löysin sulle. Joo. Haluatko ostaa 2 €? Juu. Ei oo paha hinta meinaa. No ei oo kyllä. Joo, nyt siellä takapenkillä on 2, ei kun anteeksi 1,5 miestä ja kohta kun mä runtaan. Vielä puuttuu. Työnnä velho, työnnä! Siis hetkinen, kerrotaan nyt uudestaan Slave. Mitä sä sanoit äsken? Sä söit aamupalaa ennen kuin te lähditte. Joo. Okei. Okay. Mut sit sä söit aamupalaa myös suikkarin luona. Joo. What about second breakfast? Ja nyt sä sanoit, että sulla on niinku nälkä. No niin, ja viimeisenä paikkana sitten Turun isoin ja tunnetuin flexein. Kirppis Center Manhattan. Siitä lähti alkuperäinen Pleikka 1 30 ja tällainen tuossa olevan Gran Turismo 7 PS5 8 €. Toisaalta joku lähtee mukaan. Haluan tehdä valituksen, miksei meillä Pirkanmaalla ole kirpputoreilla 8-bittisen Nessin pelejä sillain niin kuin
täällä suunnalla on. Se ei ole reilua. Hei. No niin, me täällä Mr. Suigelsin luona kun ollaan, niin saatiin seuraajalta kautta kuuntelijalta Elleviiro tämmönen paketti, missä pitäisi olla jotain meille. Niin katsotaan, mitäs tää nyt ulosnyrkkeillään tämä täältä. On kyllä hyvin pakattu, kiitoksia. Oi, kattokaa, siellä on ihan vimosen päälle isketty kaikki suojat ja mahdolliset jutskat. Niin katsotaan nyt, että mitä herkkuja täällä on. Täällähän on näköjään... Oho! Mitä? Nyt sä tiedät näistä enemmän. Oi, Blaster Master 8-bittiselle Nintendolla. Mä voin vilkasta sen verran, että... Remasteri PC:lle. Ja Scandi-versio vielä oikein ja tarra on erinomaisesti kiinni. Ai että, vimosen päällä, kyllä. PC:lle Steamissa. Täällä on jotain, sähän just etit näitä muistikortteja. Täällä on ei ollut muistikortteja kuin herran pieksut. Game Boy Advancelle pari peliä. Super Mario World. Zero Mission. Metroid Zero Mission, kovaa kamaa. Kyllä joo, siis menee melkein sanattomaksi. Sanattomaksi, täältä laitetaan toi tonne ja sitten täällä on jotain pari peliä, ainakin Uncharted näytti olevan PS4:lle. Wow, Uncharted Collection. Ja sitten täällähän on, ainakin tietää mikä täällä on. Täällä on meille jotain herkkua. On kyllä hyvin pakattu. Kiitoksia tosiaan ihan uskomattomasti. Täällähän on Silent Hill 2 Special Edition. Mutta taisi olla, olikohan Italian kansilla? Se ei meitä haittaa, se on kuitenkin. Kiitoksia. Geekmania kiittää kuittaa. Tällä kertaa emme pyydä anteeksi. Älkää laittako tällaista. Mun taiteellinen muusa suorastaan kärsii tällaisesta. Se laittaa se ihan, jos se on täällä, jos se it. Terveeks vaan, Geekmania ja ystävät. Gaming with the cleaning technician has returned. Miltä tuntuu? Tuntuuko hyvältä? Ai rakkaat söpöliinit, söpöt sedät ja muut nisäkkäät. Minä olin siivousteknikko. Sinä et. Rakkaudesta se Pevonen kirjautsikka. Tämä oli vain satiiri ja toivottavasti ymmärrät. Se oli rakentavaa kritiikkiä. Nothing personal. No niin, olemme nyt matkalla takaisin kotiin ja päin. Oli aivan törkeän huikea reissu. Kiitos Suikkarille. Mukava päivä ja Suikkari isännöi hienosti ja vielä kiitokset kaikille mukana olleille ja Elleviirolle vielä terveiset tästä. Oli ihan uskomattoman upea paketti, minkä olit laittanut. Yhtiömme kiittää. Kyllä, kiitos peleistä ja anteliaisuudesta. Kyllä. Ja vielä erittäin paljon kiitoksia Suikkarille ja vaimoteknikolle. Kiitos todella paljon. Ja vieravaraisuudesta. Juu, todellakin. Et varmasti mahdollisimman pian uudestaan. Ja nämä reissut on ihan parasta mitä tehdään ja nautimme niin virusti näistä jutuista. Ja kyllä, annetaan himojen yltyä. Kiitos. Kyllä, himojen yltyy ihan hellyyden ehdolla. Kyllä. Ja me ollaan tässä matkalla stadiin kotia kohti ja sitten olemme nukkuneet noin 4-5-6 tuntia. Mutta ei paasata siitä sen yhtään enempää. Otappa uusiksi nyt. Okei. Yhtään. Eikö se tulee tunteella näin? Ei yhtään sen enempää. Ei yhtään. Hyvä, toi oli loistava. Ai että, siivosteknikko tykkää. Rakkautta sulle, bro. Kyllä, se on just näin.
Mutta minä olen slaavi, mutta sinä et. Pirun kova. Huhhuh. Olipas taas, etten sanoisi huikee päivä takana. Kiitoksia Geekmanille erittäin paljon tästä päivästä. Kiitos erittäin paljon lahjasta. Oli aivan mahtava. Eli päästään pelaamaan SNESiä taas. Mutta olitte aivan mahtavia. Ja toivottavasti nähdään mahdollisimmin uudestaan vielä. Ja oma vierailujakso odotellessa. Nyt minä suuntaan ruokakauppaan. Syödään vähän ruokaa. Ja striimit tulille. Siitä ei päästä enää yhtään sen enempää. Kiitos, hei.